V3, Tyyne-Emeli Iivari, OH1, Aku. Ja okei, Markus, joo, en mä siinä Ruotsiin mitään pisteitä jakele. En ainakaan sakkilpailuun. Eikö mä jo muissakin kilpailuissa, mutta ei sakkilpailuissa, niin tulee Suomeen ne mun pisteeni, kunhan kuuluu. Mä oon suomalainen silti, vaikka mä oon ollut tässä vuosi 47 vuotta, mutta no niin, kyllä mä silti reisijat kotoisin vielä olen. Okei, no Markus, on kiva kuulla sieltä ja hyvä oli, että otin yhteyden ja saatiin tämänkin verran kutua aikaa ja terveisiä edes Sakille sinne kokoukseen ja jatketaan joku toinen kerta ja niin kyllähän sieltä joku toinenkin huutaa ja lähettää sähköpostia no ja sähköposti odotavaa jakelua muillekin, että tietävät sitten mihin ilmoittavat, että mistä päin katselevat, niin kyllä mä tässä yritän vastata aina. Okei, 73 ja hyvää illan jatkoa sinne. V3T, 73. Juu, kuullaan ja 73, moi moi.